Hyvää päivää. Keli on ollut tänään mitä mahtavin. Vähän tuulee. Joo, tänään aikaisemmin on ollut varmaan joku parhaimmillaan 10 astetta lämmintä auringossa. Todella nätti päivä ollut. Mut joo, tänään käytiin vähän ruokakaupassa ja ostettiin vähän evästä, päästään taas vähän kokkailemaan. Tehdään vähän hyvänmakuisia burgereita. Mut ei mitään, hei, pysykää kanavalla ja mennään katsomaan tota Relaxed JP:n ruoanlaittoa. Niin lämmintä, että kohta päästään telttailemaan. Sitten siitä tulee taas oma videonsa. Mutta ei siitä enempää. Nyt lähdetään kokkailemaan. Tehtiin itse noi pihdit tohon noin. Ei vaan tullut vissiin nyt tallennettua sitten. Elikkä tuli tämmösiä chilejä laitettu 4 kappaletta tonne pihvin sisään. Ja sit pistetään tota Monterey Jack cheese slicea burgerin päälle. Vähän sinappia. Vähän sinappia pistetään kans tonne. Vähän pistetään kans tätä takomaustetta. Harmi, siinä meni jo aika paljon hukkaan nyt materiaali, mutta ei se haittaa. Sit pistetään näitä Lidlistä hankittuja 4 kappaletta näitä Amerikan burgereita. Voi olla aika hyviä, näistä ainakin todella hyviltä nää sämpylät. Pistetään vähän tota jalapenoa kuupin. Sitten on vähän tämmöstä ruoanlaitto janojuomaa. Ja tossa meillä on jäljellä vielä tota raakaa jauhelihaa. Ai niin, porskule! Sit tulee näitä. Texas beefin maustetta. Tätä saa pistää reilusti. Mä pistin itse joku puoli desi. Sit tätä burgers ribs maustetta. Todella hyvää. Pistin tätäkin semmosen puoli desi. Tai ehkä kumpakin hiukan vajaa se puoli desi. Ei nyt ihan puolta desi, mutta kumminkin paljon. Nyt otetaan tää meidän pallo, pyöritetään tässä näppylöissä tälleen sopiva pallo. Tääkin tehtiin tossa aikaisemmalle videopätkälle, mut se ei vahingossa nyt tallentu, niin näytetään nyt miten mä tein tän. Elikkä tälleen pyöritellään tää pallo tässä hyvin käsissä, näin. Nyt se on tommonen hieno pallo, pistetään tohon. Sit meillä on tämmönen pihvi pressi,
bacon pressi. Painetaan tosta oikein kunnolla tota pihviä ja annetaan hetken olla tossa noin tolleen. Ja... Elikkä toi bacon pressikin on hommattu tuolta Temusta. En muista nyt mitä maksoi, mutta laitetaan sit vähän tätä vielä, tulee tuommoista vähän juuston vivahdetta sinne ja vähän meidän sinappia kans laitetaan. Ja tietty tätä jalapenoa. Nyt on painettu vähän tuota pyytyviä tolleen noin. Käännetään välillä ja pistetään tuohon taas päälle. Hyvä tulee. Oi oi oi, että näyttää hyvältä. Sitten kohta aletaan täyttää meidän burgeri. Kyllä on ihan hyvän näköisiä nämä sämpylät. Täytyy kyllä myöntää. Ja sitten toi tuli tuossa viestikentässä tuli tuossa noin. Yksi oli pyytänyt tota, kun mä olin pistänyt kyssäriin vähän yhdellä videolla, mitä haluaisitte nähdä mun tekevän, niin ehdotti lasagnea. Niin sitä mä voisin ehkä huomenna tuossa tehdä. Tehdään siitäkin vähän videoa, miltä näyttää mun tekemän lasagne. Ja siinä nyt pihviä me olla vähän aikaa vielä. Siellä on reippaasti sitten tota yhdessä purkerissa varmaan yksi tommonen pitkä chili. Hyvä tuoksu tulee. Ai. Sitten laitetaan tätä Monterey Jack -juustoa. Elikkä kaksi slicea pihvin päälle. Ensin nää burgerit tuohon pannulle. Siihen viereen annetaan vähän aikaa siinä poreilla. Tossa pidetään noita pihvejä, missä on vähiten rasvaa. Sitten pistetään tuohon vähän jalapeno. Tätä tästä näin tako jalapeno cheddaria. Noin. Sit laitetaan pihvi päälle. Elikkä tässä on tätä mun eilen tehtyä majoneesia. Noin. Sit laitetaan kansi päälle, omaiset on nähnyt. Elikkäs. Tässä meillä on tää meidän burgeri, otetaan vähän zoomia. Oi. Katsotokaa sitä. Oi. On kyllä hyvän näköinen. Ai, että on kyllä hyvän näköinen. Kyllä. Oi. Kyllä on muuten hyvä.
mehukas. Mm. Mehukas ja rasvainen pihvi. Ai ai. Kyllä söis enemmänkin. Epäterveellistä, niin ei se haittaa jos välillä. Hei! Pistäkää testiin. Vähän vähemmän rasvaa tuohon sitten leipiin, ettei uis siellä leivissä, kun pistää siihen pannulle, niin hyvä tulee. Mutta ei mitään he. Näihin kuvia tunnelmiin, se on moro. Nam. Toiseen mä tein silleen, pisti tonne leivän pahtimen väliin tän leivän. Ai ai. Hyvä. Mutta ei mitään hei. Hyvät nautilliset illan jatkoa.